hetkellä. Nyt tuli erittäin hyvä syöttö sieltä Einiölle ja Einiö pääsee ensimmäisen kerran vetää siinä ja tuleeko ankkuri sieltä maalille ja tulee ja sieltä ankkuri naulaa. Hyvin aloittaa Lassi ja Lassillakin aika paljon vielä panosta näihin peleihin tuon pistepörssin puolesta, että 4 pistettä nyt enää 3 pistettä kärkeen. Hui, että Koskela erittäin hienosti haastasi Niemisen Mikalle paikkaa. Niemisen Mika todella tekee hieno. Niin sanotusti takuuvarman. Tämä on niin takuumaali. Jos jo ensimmäiseen erään tulee paljon maaleja, niin sitten varmasti toisessa ja viimeisessä erässä tulee vielä niin kuin tuplasti lisää. Ja Peltsi pääsee sieltä vedolle. Hui, että vähän vahingossakin siitä kaverin lavan kautta. Ja Timi, hakiko Timi siitä huutosyötä itselleen? Saadaan tuossa jossain vaiheessa ulvontaa vähän. Turpeinen pelaa sinne Lassille syvyyteen. Lassi pelaa siihen. Just näin. Juurikin näin. Hei, mitä puhui viime vaiheessa, niin nyt siihen Niko tuli liikkeelle ja sai sen vetomesta. Hienosti pelattu. Kyllä, Lassi siitä syöttää erittäin hyvin tyhjän tilaa ja Niko oli siihen menossa. Ja nyt toivotaan vaan sitten molempien joukkoiden puolesta, ettei tule mitään loukkaantumisia. Koska mutta totta kai tämä tekee Panterille hyvää, että saa tehdä maaleja myös. Niin. Kyllä. Ja etenkin hienoja maaleja. Muistaakseni katsoin jonkun maalikohteen Steelers vastaan SPV, niin siinä oli vähän samanlaista teillä. Timi nostattaa, kyllä mun Timi mielestä menettää. Syky on kuitenkin tärkeä palanen tälle joukkoille. On ehdottomasti. Tuonne puolustukseen on kaivattu nimenomaan sitä nopeutta ja sitä taistelua ja jälleen kerran. Ja siinä. Onko tässä nyt jonkunnäköinen tutkapari sitten jo? No näki siinä, että siinä on. Eikös nämä molemmat mestarit ole? Nyt mä tiedän, mä oon saanut niin paljon niin kuin haukkoja tästä Lopelta läyliä, kun mä näen nämä samana asiana. Ja hyvin. Erittäin hieno puolenvaihto siitä. Lassin pelaa sinne Niemiselle. Siinä tulee varmasti rangaistuslaukaus. Katsotaan. Veikkaa vaan rystyvientiä. Keskinen ei ole näitä paras torjumaa. Että eikö? Ei. Mä luulen, että jos tulee rystykämmen tosta, niin siinä pystyy ohittaa kyllä. Täällä tuuletellaan valmiiksi jo. Oi, että. Rystykämmen. Mut keskinen otti. Hienoa keskinen. Keskinen myös ottaa niin sanotusti lavan haltuun kumartamalla Turpeiselle. Nyt on Hirvosella tilaa, mutta syöttää vielä. Turpeinen, hakeeko Jollelle tai ei, kun Hirvoselle noin. Siihen niin. Ja vähän mun mielestä semmonen putoava lehti tai joku tämmönen, mutta Veska käden kautta kattoo ja Panttereiden ylivoima tänään 100%. No hyvä veto se on. Ylivoimalla 7. maali. Sygulation. Pelaa syvyyteen. Teemu Peltola, oi että millä hetkonen! Sieltä tultiin professorin käsillä, koska siis Peltotalo ei hetkonen, eikä se olisi Peltotalo kuin Peltola. Alas asti siinä. Hyvin otti Sauli tuo, mutta tossa ei saisi menettää. Juu, Heikkilältä 2 huonoa pallonmenetys siihen. Ikävä kyllä, erittäin hienosti Lassi siitä karvaa pallo pois ja takaraudassa käy siinä. Otetaan löysät kuleksimasta ja oliko 3. piste tähän päivään? Pisteen päässä kärjessä. Ai, mutta Timi, pelaako Peltsille syvyyteen? Ei, kestää. Ja vähän pallo siinä poltti ja sieltä tolpan kautta sisään. Siinä tuli pallonmenetys keskellä, just mistä puhuttiin. Onko tämä pelin käänne kohta? Nei. Tilanne on yhtäkkiä 9-1. Jonaissonilla golfswingit vähän meni vihkoon mielestäni. Monta yritystä oli siinä. Peltsi siitä pelaa Hirvoselle. Hirvonen pelaa Jolelle ja Jolle siinä ottaa pikku jalkakynän ja pikku hassuttelu siinä. Se oli siinä tässä, että oliko korkea mailla, mutta ei se näköjään ollut. Siinä, mutta niin. Hieno maali taas. Jolle nostaa, ei nosta. Timi, kuka? Tsyky. Edelleen Tsyky. Tsykyllä pallon hallussa pelaa sinne Hirvoselle. Nyt on muuten tyhjää tilaa, meppa vaan siitä. Pelataan sinne Peltsille ja Peltsille, oi että, ja Hirvonen painaa siitä 3. tehopisteensä. Ja siellä Vesan lapsi huutaa, että maali pois paikoilta. Maali olla noussut reijistään pois, niin hän sitä protestoi tuomarille. Vapaa lyönti Panttereille kulmasta. Pelataan Kulhorannalle. Kulhorantaa yrittää sinne pelaa Heikkilälle. Heikkilälle pallo tuleekin ja sieltä Roopelle. Erittäin hieno juoksu Roopelta. Ja hyvä syöttö Hennolta. Kyllä. Tosi hyvä. Ja siinä nimenomaan ei oltu seisovin jaloin, vaan tyhjää paikkaa. Roopel oli aika helppo duuni siitä työntää lötöpussiin. Maalintekijä 93, Roope Myrjänen. Sieltä pelattiin hienosti Niemisen Mika Einio Akseli siinä.
Tosta paikalta ollaan tehty nyt pari kolme maalia. Siinä oli seinäsyöttö ja tyhjään tilaa taas. Ja musta tuntuu, että Panterikki tuli taas vähän eri asenteella tähän, nyt tähän erään kuin tuota tohon toiseen erään. Et nyt siinä äijät liikkuu ja palloa liikutetaan koko ajan. Ja yritetäänkö tälle... Oi, että hienosti pelattu kuvia siihen keskustaan. Oi, pallo kiinni. Ei saatu. Täältä asiantuntija voi kertoa, että tässä Kyläheikon Viljami numero 50, niin siellä on aika tulinen laukaus. Ai on tulinen laukaus täällä? Joo. Tässä. Just siinä. Tämä mestari. Tulinen laukaus ja näköjään aika tarkka myöskin. Joo. Ja raitin puolen pelaaja, eipä siinä mitään. Suoraan syötöstä ja Niko oli aseeton. Tästä pelistä onkin sitten vähän vaikeampi jakaa panttereita ja lampaita. Sieltä tuli lämäri. Juuso ottaa sieltä hyvä pöksykosketuksen ja sieltä Niemisen. Kerran hieno erittäin kääntö. Erittäin hieno kääntö siitä Lassille. Pikku keskitys pelataan nyt tyhjille ja sieltä. Olipa hieno. Hieno kokonaisuus. Erittäin hyvä kääntö ja Lassilta oivallinen. Hei, se oli alusta asti, niin se oli aika oppikirjamainen kääntö. Kyllä. Roope yrittää itse siitä, vielä olisi aikaa vaikka mihin. Kutosdivari kynällä. Tuomarin takapuolen kautta. Ja itse asiassa ottelu 14-2, mutta itse asiassa Intken Nikolla on varmaan 90% torjuntaprosentti. Veikkaan parikymmentä vetoa, olisiko tullut yhteensä kuitenkin. Joo, taisi tulla.